Morjesta vaan, Nallu täällä uuden FIFA-videon parissa. Tänä päivänä katsellaan vähän uusia SBC:itä, miten VL meni ja näin edespäin. Elikkä ei siinä, lähdetään tästä pidemmittä puhetta. Ja mä sanon heti tämän videon alkuun, ennen kuin rupeatte kirjoittaa kommentteihin, niin mä en tällä videolla puhu tosta eilisestä Barcelona-Liverpool-ottelusta. Mä puhun siitä huomisella urheilukatsousvideolla, eli ei toimi siitä nytten sen enempää, mutta tosiaan, miten VL meni, niin aika hyvin ottaa huomioon, että kuinka paljon niillä oli ongelmia servereissä, että 11 voittoa, 4 häviötä. Ihan tyytyväinen olen tohon lopputulokseen, niin kun IELLä oli ihan uskomattomasti ongelmia VLn tai muutenkin niin servojen kanssa, eikä vaan FIFA, vaan kaikki muutkin EA-pelit, niin se meni vähän pieleen, mutta sain onneksi kairattua sitten 11 voittoa, se oli ihan kiva juttu. Kaikki weekly objectivet, niin niistähän mulla tuli viimeksi FIFA-video. Pahoittelut muuten siitä, ettei eilen tullut videota. Mä olin aamupäivän Turussa reissaamassa, niin mä en ehtinyt eiliseksi tehdä videota, pahoittelut siitä. Tosiaan, niin weekly objectivet, mä sain nyt kaikki ne tehtyä ihan suht helposti. Tämän hollantilaisobjektivenkin, niin mä ajattelin, että tämä tulisi olemaan hankala ja tässä tulisi kestämään. Mä tein nämä kaikki ekaan kolmeen peliin. Mä vaan tuodaan niitä tuohon mun nykyiseen tiimiin, niin pistin Huntelaarin kärkeen. Onnistuin tekemään jokaisessa pelissä yhden maalin, sillä otin sen vaihtoon, pistin pukin sisään ja sain voitettua ne kaikki pelit, niin se oli ihan kiva, että mä sain sen niinkin helposti hoidettua. Ja tosiaan sieltä saatiin nyt sitten 100K paketti, se on todella hyvä juttu. Ja muitakin niinku paketteja saatiin tosta taas totsia varten. Ja SBC:tä tosiaan tänne on tullut lisää. Tuli muun muassa uusi Carlos Vela, Player of the Month-kortti. Sai niinku toisen perään. Mä tulen tekemään tän, koska 283 reitet tiimiä, 2 Team of the Week-pelaajaa yhteensä. Saa 90 reitet pelaajan ja 2 ihan OK-pakettia totsia varten. Niin mun mielestä tää on niinku vörttiä tehdä, mun mielestä. Niin mä tulen ehdottomasti tekemään ton SBC:n kyllä. Jamie Vardyn Player of the Month-kortti. Ihan OK-kortti ja mä olen ainakin niin kuin viime FIFOissa tykännyt Jamie Vardysta. Mullahan oli FIFA 18 sen Tots-kortti, se oli todella huikee. Ja muutenkin siis niin kuin olen Vardyn korteista tykännyt. Tässä FIFOissa mä en ole paljon sillä pelannut, koska no mä alku-FIFOissa pelasin David Villalla ja näin edespäin. En ole Vardia tässä FIFOissa testannut, mutta totta kai kun tätä korttia katsoo, niin 3 tähden, 3 tähden, no mulle skillit ei niinkään merkkaa, mutta Vardy on aina mulle ollut yllättävän hyvä, mut mä en tuu tekemään tätä, koska ei vaan niin kuin enää tässä vaiheessa FIFA oikein niin kuin tämmöisellä kortilla ehkä kuitenkaan riitä. Ja tää vaatii kuitenkin 6 Team of the Week-pelaajaa ja vähän ratingiäkin, niin vähän ehkä turhan kallis nyt ennen totsia tehdä. Sitten EA droppas UCL-semifinaalien toisten osaotteluiden kunniaksi lisää uusia SBC:itä. Taas tuli näitä uusia upgradeja. En mä tiedä, haluanko mä tehdä näitä ollenkaan, koska nää vaatii taas noita rare-pelaajia ja mä säästäisin ne mieluummin totsia varten. Sitten EA droppas UEFA Marquee Matchupsit ja nämä on ihan typerän kalliit. Porukka maksaa ihan tyhmiä hintoja näistä, koska tässäkin tää Liverpool-Barcelona, tää vaatii 4 pelaajaa niin molemmista jengeistä, niin noitten hinnat on räjähtänyt käsiin. Mä näytän kohta mun transfer-listan. Mä en todellakaan tule noita tekemään. Noi vaatii ihan liikaa mun mielestä. Ja saatiin uusi kitti. Kyllä. Hyvä EA. Joo, uusi kitti. Ei siitä sen enempää. Ja sitten tosiaan tämmönen Liga Bankomer Player of the Season. Tätä mä en tule tekemään. Mä tuun tekemään tuon Velan. Mä käytän sinne mieluummin mun pelaajat. Untrade, Liga, SPC-pelaajat ja näin edespäin. Niin tää, tästä ei saa mitään paketteja, ja tää kuitenkin vaatii onko se yksi Team of the Week-pelaaja, joo, ja 83 reitte tiimiä, kemiaakin, niin ehkä toi olisi ihan kiva, mutta se kuitenkin maksaa sen verran, että toi ei sinänsä ole vörttiä tehdä, niin mä jätän sen väliin. Ja sitten täällä ei oikeastaan mitään muuta SBC-osiossa olekaan. Liiga SBC:tä mä oon edelleen tehnyt vaan eteenpäin ja eteenpäin, ja On ollut ihan hauskaa tehdä näitä. Ja nyt toinen viimeisimpänä Liiga SBC:n nostoina, niin olen saanut Sterlingin ja Dybalan. Ne on 2 mitä mä muistan, mutta ei nekään paljon ole myynyt. Et ei ole mitään huikeita nostoja nyt Liiga SBC:stä tullut. Ja mä olen täältä aina ajoittain ottanut isompia paketteja taas talteen, että mulla on aika hyvä määrä näitä Team of the Season paketteja. Täällä on yksi bronssipaketti, ja vataan se tosta pois. Eilen illalla tein vähän bronzeback-metodia, niin
täytyy sitäkin jatkaa tässä, täytyy jatkaa kierrättämistä ja näin edespäin. Tältä ei mitään ihmevää tule, mutta Adonin Haakin pelaisu on ihan kiva. Nää tuskin myy mitään, joo ei. Ei myy, ne siitä Quicksellillä vaan. Mutta tosiaan paketteja on hyvä määrä kertynyt tänne ja ai että mä en malta odottaa totsia. Mä en tule näitä isoja paketteja avaamaan vielä niin kuin tän community-totsin aikaan, että mä säästän nuo kaikki isot paketit valioliigatotseihin ja ehkä kans jonkin verran seriaa totseihin, en vielä tiedä. Mutta pääasiassa tarkoitus on avata valioliigatotsien aikaan nuo paketit. Mulla on tuolla, onko mulla 8 vai 9 semmoista niin SPC-pakettia, mitä sanoin sitä, ei täältä, vaan tuolta Silver-upgradeita tekemällä, niin saa meitä 3 Nonrare-kultapelaajan paketteja. Mä olen noita pistänyt säästöön tuota community-totsia varten, mä tulen ne avaamaan silloin ja mä tulen saamaan niitä vielä lisääkin tässä, niin ehkä mä teen kun pienehkön webapakettien avauksia, otan kanssa jotain pieniä Mixed Player-paketteja tai tämmösiä, niin avataan ehkä kuitenkin community-totsin aikaa just jotain pieniä paketteja, mutta isot paketit on kaikki säästetty isoja totseja varten. Ja tosiaan transferlistalla paljon myytyjä Pool, Barça, Ajax ja Spurs-pelaajia. Varsinkin Poolin ja Barcelonan pelaajat myy paljon, että kuten näette, niin Spurs ja Ajaxin pelaajat tuossa 3 000 pintaan, mutta kaikki Barsan ja Poolin pelaajat on 6 000 pintaan ja Mignolet myy jostain syystä 7 000, en tiedä miksi. Mutta ihan uskomattoman helppoja coinsseja täältä sai napattua, että kyllä mulle vaan kelpaa. 83 ja 84 edelleen listoilla ja en mä tiedä onko nää nyt vielä noussut, kun tuli toi velan kortti. Ei oikein, eihän vaan. Eipä näytä siltä, että olisi hirveästi kukaan näistä noussut. Mutta ei siinä, mulla tulee kuitenkin niin kun käytettyä jotain näitä siinä SPC:ssä, niin sitten mä saan heitettyä nämä duplikaatit takaisin klubiin, niin se on ihan kiva sitten. Ja edelleenkin vaan näitä tiettyjä liigan SPC-duplikaatteja, mitä mä en ole vieläkään saanut kierrätettyä, että esimerkiksi joku Saudi-liiga, niin mulla puuttuu se yksi tiimi siitä, joku Al-Fatehin tiimi, ja se on ihan uskomattoman kallis. Siinä tulee kestää jonkin aikaa, että mä saan sen tehtyä. Mutta näitä on vielä jonkin verran täällä, ja no, näitä mä oon kokeillut myydä, mutta ne on myynyt, niin en mä sitten niillä oikein ole mitään ihmeempääkään ole keksinyt. Mutta tosiaan, onkohan tässä nyt mitään sen kummempaa, mitä mun piti tehdä? En nyt yhtään muista. Mutta tässä on tosiaan tiimi. Mähän taisin aloittaa sen jälkeen, kun mä myin rollen noin, niin mä taisin aloittaa Ibralla, mutta nyt mä otin Raulin takaisin. Mä tykkäsin Raulista enemmän aloittavana hyökkäänä. Mä oon ottanut pukkia vaihdosta kentälle. Mä oon tykännyt pelata pukilla. En tiedä miksi, on jostain syystä ollut hauskaa pelata sillä nytte. Ja tuntui ihan hyvältä jopa. Mutta en tiedä, että onko tässä nyt tän enempää tällä kertaa. Enköhän mä sano aika lailla kaikki niin kuin kontentin täällä nyt katsottua. Tosiaan tätä olisi tarkoitus tehdä jossain vaiheessa. Mulla on yksi Team of the Week-pelaaja klubissa, mutta ei siellä kauhean pitkälle pötkitä. Liiga SPC-pelaaja on 4 tällä hetkellä, ja tällä viikolla on Squad Battlessa muuten 1, joten muistakaa pelata se Squad Battles-ottelu, vähintään se 1. Mutta katsotaan nyt, että millaisessa tilassa mulla olisi tämä. Onkohan ketään hyviä englantilaisia pelaaja, ketä saisi linkattua tohon, ei ainakaan tuu mieleen ketään. Joan Felixia mä en oikeastaan halua käyttää mihinkään SPC, mä haluaisin pitää sen itselläni, koska se on ihan mielenkiintoinen kortti. Mutta näitä on hyvä määrä näitä liiga SPC-pelaajia kertynyt, niin mä saan näitä varmaan käytettyä ainakin jonkin verran. En nyt ihan mitenkään hullusti, koska kemian vaatimus on kuitenkin 80, mutta ehkä mä saan jotain tuossa käytettyä kuitenkin. Ja sitten mulla on jotain Untrade-pelaajia täällä. Joo, no mä en nyt ala sen kummemmin rakentelemaan tätä SPC:tä tässä näin, vaan mä lopettelen tämän videon tähän. Mulla on tällä kertaa sinne enempää. Kiitti, kun katsoitte. Seuratkaa mua Twitterissä, linkki löytyy videon kuvauksesta. Se olisi kuitenkin mun puolesta ensi kertaan. Morjes!